Ja jotta kierrätys pelaisi, että vaunussa pysyisi jonkinlainen sielun rauha, niin tästä nyt sitten lähtee tavaraa pihalle. Ja mä oon teille sanonut, että mä annan teille aina vinkkejä, kun tät lähtee, että saa tulla noutamaan. En rupee postittamaan. Noutamaan saa tulla 24/7. Ihan milloin tahansa pihan peräkärrystä, missä on muutenkin roinaa tosin tässä kohtaa lumien alla. Mutta tänä kertaa lähtee dyykkaama. Johtokouru ei ole käyttöä, tai ei käyttöä olisi, mutta kun ei mahdu. Mulle oikeasti tänne ei mahdu. Nämä tavarat tänne jää, mun täytyy suntviin nää nyt tonne jotenkin. Ja ihan jotenkin, mä en tiedä mihkä, mutta sellaista. Sitten lähtee vahvari ja se on jotenkin, se ei lähde päälle, jotain poverin piirikortteja. Lamppua toimii, kun pistät muuntajan vaan seinään, eikä suoraan vaan muuntajan kautta. Se on muuten, jos pistää suoraan, niin harrastelija tämän löytää ja laittaa tuohon suoraan töpselin, niin saattaa käry käydä. Toimii ihan kaikki. Mä oon vaan kattellut sit sen verran pitkään, mä en jaksa enää kattella. Suppari ja jotain Philipsin, jotain tarrakoneita, Mokkamasterin raatoja. Mä oon keräillyt niitä, että jos joskus löytäis toisen, mutta ei oo tilaa enää kerätä. Ja sitten jotain piirikortteja ja tällaisia. Ja sitten niin esim. Tämmönen sähköboksi. Näin mä oon vaivalla dyykannut, mutta kun ei oo oikeesti tilaa enää, niin ei voi mitään. Niin tällaista. Yksi näyttö, Benzin näyttö, ei kun Dellin näyttö. Tää toimii, siinä on jotain ehkä, että se saattaa niinku päälle lähteä, sit se sammuu. Siis tunnistaa kyllä kaiken, mutta sit se vaan niinku sammuu tai niinku ei tunnista enää kuvaa. En tiedä, mutta ihan hyvän näköinen tällainen kääntyilee ja vääntyilee ja ties mitä vastaa. Vähän niinku auton rattipuoli. Tässä on hyvä opetella nyt kesäksi ajamaan autoa tällaisella. USP-paikat löytyy tuolta ja HDMI DV, kaksi USPia takana ja silleen semmonen, ei oo vaan käyttöä, se menee muuten lähtee, enkä ala myymään, joku saa, jos joku haluaa, niin hakeeko, että mä en tarvii euroa tosta, koska niitä on oikeesti mulla täällä, täälläkin on 3-4 näyttöä täällä ja niitä on niin paljon, että mä en oikeesti, tossakin on yksi laajakuvanäyttö, vitosella lähtee siitä laajakuvanäyttö, jos joku tarvii, siinkin on yksi näyttö, että nyt on kyllä ihan liikaa, mutta tai ei niitä ole liikaa, mutta mut tämmöstä. Kitiläntie 4 autokumpu. Tulkaa ostoksille 0 euroa mukaan, ainoastaan bensakulut ja en lupaa, että löytyy löytöjä, mutta tarjolla on ja 247, mikä parasta, työtä päivää saa tulla käymään.